Mitä kalusteita ostetaan tänä kesänä suomalaisille pihoille? No ehdottomasti suurin hitti on tälle kesälle polyrottinki. Et sitä tulee entistä enemmän verrattuna esimerkiksi viime kesään, milloin se nosti ekaa kertaa vähän päätään. Et nyt valikoima laajenee aivan valtavasti, tulee erilaisia muotoja. Et se rottinki ei tarvi enää olla suoraan liuskaava, se saa olla pyöreä, se saa olla paksukin, se saa olla näyttävä, siinä saa olla koristekuvio, se saa olla iso kokonen ja niin kuin muodokas se koko rottinki. Et sen ei tarvi enää olla semmoista suorakaiteista neliskanttista laatikkoa. Mitä hyötyä siitä materiaalista on käyttäjälle? Se on todella helppohoitoinen, ei vaadi minkäänlaista öljyämistä. Voit pestä painepesurilla, kestää pakkasta, jolloin esimerkiksi talvivarastointi on yksinkertaisempaa, kun sun ei välttämättä tarvi sitä nyt ihan viimeisen päälle suojata lumelta. Valon kesto on hyvä, niin se ei haalistu. Se on helppo puhdistaa ihan vaan painepesurilla. Uutta taitaa olla myös se, että te ette tarjoa vain kalusteita, vaan myös terasseja. No joo, että jos ennen meillä oli ihan kaikki, mitä ihminen pihalleen tarvitsee kalusteiden ja pehmusteiden osalta, niin nyt meille tosiaan löytyy alusta niiden alle, että löytyy terassit ja niihin kunnolliset paviljongit, missä on sivuseinät liukuvia ja saadaan niin kuin koti, toinen koti ulos. Entä sitten puun ystävät, onko teillä tarjontaa heille? Totta kai, että meillä on valtava valikoima mäntykalusteita KVA:lta. Sieltä löytyy pientä ryhmää, keskikokosta, todella isoa ryhmää. Löytyy tietenkin edullista kovapuuta ja myös parvekkeille kovapuu, mänty. Mihin kannattaa kiinnittää huomiota, kun valitsee puukalusteita? Ihan siihen materiaalin laatuun, että esimerkiksi mäntykaluste. KVA käyttää tihäsyistä Norlannin mäntyä. Ne tehdään Ruotsissa. Pintakäsittely on erittäin hyvä, se kestää hyvin säätä. Se on oksattomampaa. Mitä etuja tässä saadaan sit vaikka edullisiin mäntykalusteisiin, niin kestää säätä huomattavasti paremmin. Ne ei halkeen, vesi ei pääse imeytymään puuhun. Se on oksatonta, niin pysyy sukkahousut ehjinä, kun nouset tuolista. Pyyhit pöytää kuivaksi, niin rätti ei hajo pöytään. Et se on niinku, se helpottaa käyttöä. Kuinka paljon sitä sitten pitää huoltaa? Kerta kesässä riittää KVA:n omalla puuöljyllä. Suihkuttaa suihkepullolla öljyn pintaa ja etää tasaiseksi jollain nukkaamattomalla liinalla. Se on siinä. Se on helppoa.